Ollaan Kitkajoen lähettyvillä. Tässä on vissiin 50-100 metriä tuohon rantaa. Täällä on tämmöiset vanhat opasteet. Opasteet tossa. Ja lähinnä nyt mitä ollaan tullut katsomaan, niin on Saarikoski, mikä menee tonne suuntaan ja Harjakoski tuohon suuntaan. Mut lähdetään katsoa, miltä ne näyttää. Mä polkuu pitkin tuosta. Tuollahan toi Kitkajoki näkyykin jo tuossa mäen alla. Kyllä. No, tuolla toi kotakin näkyy jo. Avokota ja tuolla takana on puuliiteri. Tää on kans ihan hieno paikka. Hieno paikka ja ollaan Saarikosken perhokalastusalueella. Ja se mikä tuossa virtaa, niin se on Kitkajoki. Tämä Kitkajokihan on hyvin pitkälti tunnettu jyrävästä myllykoskesta. Kitkan mutkat eli Pähkänästä ja laskee Oulankajokeen. Siellä menee muuten iso koskeloita tuolla taustalla. Kävelään tuonne Harjakoskelle tätä rantaa pitkin tässä. Kirkasta Kitkan vettähän täällä on. Tässä on aika hieno näkymä tästä Koskenniskalta. Vähän samanlainen paikka kuin toi Kiutakynneskin. Vai mitä? Kyllä, joo. Tästä on kuvia nähnyt, mutta en ehkä niin tästä kuvakulmasta ollenkaan. Aivan loistavan tuntunen paikka täältä katselle, mutta mennään kohta vähän tuonne eteenpäin. Nyt ollaan sitten Harjakoskella ja tämä on todella upea paikka. Vaikka tuo hieno kallio tuolla takana ja eihän se niin punainen ole kuin tuo Kiutakönkään toi reuna, mutta kyllä se aika hieno on ja on se makea koski. Vai mitä? Onko hieno koski? On. Tuo on hienoa tää kosken tohinnan ääni täällä taustalla. Rakennuskin tuolla takana. Nyt ollaan sitten kävelty toiseen suuntaan ja täällä on tää Saarikoski. Sinne on vielä vähän matkaa, mutta hienon näköinen alue se on tääkin jo. Alkaa näkyy tuo Saarikoski jo vähän selkeämmin. Eli koski tulee kahta puolta saarta. Tai jokivirtaa, jos on kaksi koskia.
mikäs maisemakuvaaja tää on. Makee paikka. Kyllähän täällä kuvata kelpaa. Siitä sitten käsiä polttamatta, yhtäkkiä ettei sormetta. Kyllä se siitä lähtee. Mä oon tässä kunnolla se... No. Se on just. Niin rikkipas mitä kahvivesi kiehuu. Haluatko ottaa sen pois ennen kuin tulee ulos? Jep. Tuossa on hanska. Tuossa on hanska. Saadaan seuraa. Tuo tulee koskimelonta lempää. Meinais tulla vähän hässäkkää äsken, kun kahvivedot kiehuu ja sit siitä menee noita koskenlaskijoita moottoriveneellä ja samalla moottorilautalla ja yritin kaivaa tuota toista kameraa siihen kuvatakseni, no sillä aikaa kaikki tuntui menevän pieleen, että kahvinporot ylittää. No, millainen päivä tää on ollut? On, vähän erilainen. Ei ole ihan niin aurinkoinen, mutta hieno. Joo, ja maisemat on ollut hienoja täällä. Todella upea paikka. On toisenlaisia maisemia taas kuin tuolla avotunturilla tai niin kuin korkeilla paikoilla. Ei näe niin pitkälle, mutta näkee kaiken näköistä. Nuo koskat rauhoittaa aina. Nyt oli vielä tämmöinen kiva nuotiopaikka tässä. Puoli kota. Pitäkää me tuosta kohta saada kahvia ja vähän leipää. Mutta tommoset meillä olisi eväänä tossa. Parit leivät ja vähän tomaattia ja nelipalaa patukkaa. Kahvi tekeytyy tuolla.
Sitten. Paljon. Montas tuntuu, että mä oon täällä ollut. Ei niin. Milloin mä lähden? Kymmenen. Tää tuntuu olla ajomatkailu kotona pyörittää. Ja se on tutun. Se on satanut koko päivän. Ei. Kahden aikaa piti alkaa saada. Niin joo. Tärkeää sitä tulee. Mm. Mutta tällainen oli tämä meidän päivän koskiseikkailu tähän asti. Lähdetään tästä tuonne autolle ja pikkuhiljaa tuonne majapaikalle ja käydään kaupoissa. Tämä reissu on siltä osin niin kuin taputeltu. Tässä oli nämä pari koskia tällä reissulla. Kannattaa käydä Saarikoski ja Harjakoski. Kesällä enemmänkin kalastajien suosius varmaan. Mm. Vähän aikaa niin täällä käy sitten näitä ruskareitteja. Me tästä vielä lähdetään tänne Käylän Koskelle käymään. Vilkaistaan, että miltä se näyttää, että se on ihan siinä. Nyt sitten vipostuu vaan mikä tästä menee ohittaa, mutta on päätien varressa. Siitä moni on ajanut varmaan niin kuin autolla ohi, mutta joiden tiellä lähdöspaikkaa käydään katsoa, miltä se koski näyttää. Lintuja nähtiin tällä kertaa, niin tilhiä, iso koskelo, korppi nähtiin jossain välissä. Mm. Siinä oli oikeastaan vähän poroja tuossa matkan varrella ollut ja sitten meni tuo pari venekuntaa. Koski meloja ei kai näin, mutta moottoreina ei tossa laskettu jo ohittu. No ei ne mitään meloja. ei ollut meloja. En mä tiedä. Kosken laskijoita. Vaikeita sanoja. Mut joo. Eli siinä me pakkaillaan kamat ja lähdetään. Ja mennään sinne Käylän Koskelle ja katsotaan mitä sit sen jälkeen. Myös huomenna. Mitä? Mihin huomenna? No huomenna en tiedä. Riippuu vähän keleistä. Jos kova sadepäivä, niin en mä näkään mihinkään korkeille paikoille mennä. Nytkin oli ruka ihan sumussa, kun lähdettiin. Olisiko se pilveä sitten ennen kuin sumu on, mutta kuitenkin. Okei, mä jotain keksin. Lähdetään nyt sinne Käylän Koskelle. Käylän Koskelle pikkuhiljaa. Tai sitten Käylän Koskella. Tiedän poskessa, että koski puisto, mutta katsotaan mitä tää on syönyt tää paikka. Aika valtoimenaa täälläkin menee. Tää kahta kautta täälläkin tää. Siinä yhtyy kaksi virtaa. Tosin sama joki, mutta tommonen saareke onko tää. Nämä vedet kiertää ja yhdistyy takaisin tähän. Ja tämähän on semmoinen paikka, minkä ohi varmaan moni on ajanut Kultakönkäälle mennessään tai Sallosta tullessaan. Mekin ajettu monet kerrat ohitte tästä. On tää aika makea koski. Eikä toi liikenteen melu paljon häirittää, kun täällä on jo muutenkin niin kova meteli.
Täällä on tämmönen pikku välikos. Joku lintu tuolla, kun katsoo tuota kuvaajien määrään. Joo. Täällä kivellä on koskikara. Täällä on ihan hulluna noita kuvaajia. Kuvaajia. Vähän niin kuin tuolla suunnassa. 50 putkien kanssa kuvailemassa ja ne kuvataan kännykällä vähän lähempää. Tämä osuus on sitten tätä alempaa kosken osuutta. Tällainen paikka. Tästä näkyy hyvin tuo koski, kun se kyllä tulee tuolta. Tulee tuolta, niin tota, lähdetään. Tämmönen on tää Käylän koski. Oliko täällä jotain hienoakin? Koskikara. Oliko? Oli. Kaksi. Joo. Me jossain Väätsyjoessa nähty viimeksi niitä. Afikkalassa. Karhunkierroksella. Niin, karhunkierroksellahan käveltiin ihan vierestä ohitti. En muista sainko siitä minkälaista kuvaa, mutta tää oli tää Käylän koski. Aika moninainen. Tuolla varmaan toiseltakin puolella jotain, mutta tässä oli aika oikeimmat paikat ja tää on ihan hyvin helposti saavutettavissa. Sen kun lompsii tähän paikalle ja tulee katselemaan. Tää on sellainen kohta, mistä ei kannata ohjaa ja jos yhtään kiinnostaa tämmönen koskitouhi. Joo. Tää oli nyt tää tämän päivän kolmas koski ja tota nyt me sitten häivytään tältä seikkailulta ja katsotaan sitten mitä seuraavaksi keksitään jonain päivänä.